koppia ja se tässä tilanteessa otetaan pois. Takapesät täynnä tähän paikkaan. VP Jokeri 10, Matti Korpeen. Ja arvoisa yleisö, tämä on tosiaan palkintojen jakoon. Iltalehden leijonat seuraavanlaiset. 1 leijona patiourheilijat Lauri Kaarto-Kallio, 2 leijonaa Sotkamon Jymy, 2 Antti Hartikainen ja jaettava palkinto 3 leijonaa Sotkamon Jymy Jani Komulainen. Ja sitten Operoisäntän palkintojen jakoon ja palkinnot jakavat Oulun Sähköpeti Oyn toimitusjohtaja Arto Suvinen, Oulun Settimetti Oyn toimitusjohtaja Jussi Kemppainen ja Katja Holopainen Pattien urheilijoista. Sotkamon Jymy kakkospalkinnolla tänään 11 Saku Pakkarainen. Pattien urheilija kakkospalkinto Lauri Kaarto-Kallio. Sotkamon Jymy 1. Joukkueen kapteeni Jani Komulainen. Ja Pattion urheilija ykköspalkinnolla niin ikään joukkueen kapteeni ja lukkari Topi Kosonen. Kiitoksia pelaajille, tuomareille, tuomihenkilöille, ennen kaikkea teille arvoisa yleisö. Tervetuloa seuraamaan Rännärille Pattion urheilijoiden kotiotteluita ja myöskin täällä Oulussa käydään seuraamassa liporotteluita. Kaikille oikein hyvää pesiskesää ja hauskaa lomaa, mikäli semmoisia tänä kesänä